Ja kyllähän se, että totta on se sanonta, että jalkapallo on parhaimmillaan iltavaloissa. Se jotenkin luo sellaista lisätunnelmaa peliin, kun peli lähtee saman tien sitten käyntiin. Ja näin lähdetään sitten jo ensimmäistä pitkään heittämään sinne. Taimi työntää näppärästi siinä millään tavalla aukeamaan. Ilves on pitänyt tässä alkuvaiheessa palloa jatkuvasti. Ja oikeastaan tuolla HIFK on penttäpuoliskolla pääasiassa on oltu. Sieltä lähtee Aspegrenin kääntöä. Alamyllymäki yrittää jo laukausta, mutta ei. Ei saa siitä kunnolla survastua palloa eteenpäin. Yrittää Hyytiältä tuo kulman näyttäminen, mutta kyllä se sieltä sitten tuli. Ja näin lähdetään sitten näin nopeasti lyhyellä kulmalla. Tuo tilanne tulee. Ademi kääntää maaliedustalle. Ilander joutuu nyrkkeilemään ja nyrkkeilee pallon tuonne laidalle. Ylätupa ja Ademi. Tilannetta juonimassa. Ademi sen sieltä pistää ja suoraan Hilander torjuu ja pudottaa kyllä, mutta ei ole jatkajaa siinä hänen edessään sitten tuolle pallolle. Rautiola, Tomas. Tomasin pitkä laitaan. Aspegrenin keskityspallo tulee sinne alueelle ja puskupaikkakin tulee missä Mesulle, mutta pusku menee kuitenkin päädystä yli ja näin. Alamyllymäki, joka on ollut yksi Veikkausliigan aktiivisimpia, ahkerimpia laukojia. Alamyllymäki on tällä kaudella laukonut ennen tätä ottelua 34 kertaa, ainoastaan Ilmari Niskanen, joka siis jo Kuopion pallosta seurasta siirtyi muille maille, kun on nyt on Ilveksellä paikka pistää palloa maaliin, mutta ei tule vielä mitään tuosta. Siinä oli kyllä paikka, mutta tulosta ei kuitenkaan tullut. Mitä siellä oikein tapahtuikaan? Tässä vielä tuo tilanne tulee uudelleen, tuosta tuo pitkä pallo. Ja Albion Ademi sitten puolestaan 34 kertaa, joten molemmilta joukkueilta löytyy kaverit, jotka laukovat kyllä ahkerasti. Miska Rautiola antamaan tätä vapaapotkua. Näin se lähtee. Muurista kimpua ja juuri pystyy sen sitten Forsman torjumaan. Ja Ilvekselle toinen kulma. Siitä tuli kyllä todella paha vapaapotku. Se oli Rautiolalta hyvä veto. Näin se tulee. Siinä se ottaa muuriin matkan varrella. Laukaukset tällä hetkellä, niin kuin tuossa ruudussa näkyy, Ilves 4, IFK Mariehamn 1, kun tämä kulma lähtee ja sen poimii sieltä sitten haltuunsa Oskari Forsman. Pitkä pallo maalille ja sieltä jatkoja, se olisi pukukoppimaali se. Se söisi kyllä miestä aivan varmasti, nyt se pitkä tulee sinne, pakkaliiden pääsee kääntämään, Hilander kuitenkin ottaa pallon. Ja vielä siellä sitten Hilander ja Pelvas aiheuttavat jotain pientä tilanteen jälkeistä. Ja melkoinen torikokos siellä maaliedustalla on. Ja avustava erätuomarikin tulee tuolta laidalta sitten jo tätä tilannetta tuonne keskelle selvittelemään. Ja samalla sitten päätetään tämä ensimmäinen puoliaika. Joko me sitten tämän toisen puolen aikana näemme maaleja. Ainakaan tällä hetkellä ei näytä siltä, että tuon ensimmäisen sadekierroksen ottelun, joka Tampereella pelattiin, jonka Ilves voitti 4-3, sen kaltaista maali-ilottelua ei tänään tuskin tullaan näkemään. Tuskin tällä puolella nyt 7 maalia lähdetään tekemään. Joko Tomas, jolla Ilveksessä nyt tällä hetkellä 3. kausi. Käytyen 2017 tuossa välillä Valkeakoskella yhden kauden pelaamassa. Sitä ennen hän mies pelasi myöskin jo Ilveksissä 2015 ja 2016 ja välillä myöskin vähän aikaa Mikkeli palloilijoissa. Aspegren uudelleen ja lähtee vetämään kaukaa, mutta tuo veto nousee metrin verran yli maalin. Jair Aspegren. Aspegrenin keskityspallo, mutta se menee suoraan jälleen IFK:lle.
ylätupa. Nyt juoksutetaan sitten laitaa myöten Sherusia. Sherus vauhdikkaasti, mutta ei saanut kunnolla palloa heti tuosta tilanteesta haltuunsa. Vetää kaukaa, mutta vetää aavistuksen verran yli maalin ja jatkotilanteessa. Sitten vielä rikotaan siellä keskialueella. Hamsa sitten tulee. Tuskin nyt IFK lisää puolustuslinjan miehiä, kun tämä puskopallo menee oikealta ohi. Ja maali nouseeko sieltä sitten Pakka Liiden kenties vähän ylemmäs. Kun Ademi tulee vauhdikkaasti, avaa hyvin pystyyn sinne ylätuvalle ylätypäalueella. Ahdistettuna kääntää maalille, mutta kääntö menee suoraan. Kuitenkin Hilanderin syliin. Ja Hamsa siellä on tällä hetkellä tuossa topparilinjassa Pakkaliiden taistelemassa kyllä myöskin pallosta. Sen jälkeen tulee jälleen Ilves Mettälä, kääntää maaliedustalle. Nyt on paikka siellä, kääntää taakse, Loukauskin lähtee, uutta paikkaa tulee jo nyt kun se menee sinne kyllä. Ilves siirtyy 1-0 johtoon. Siinä tullaan nopeasti, rakennetaan tuo tilanne ja lukemat muuttuvat taululla 1-0. Nathan Skyttä pääsee siitä maaliedustalta lataamaan. Ja sellaisesta paikasta kyllä loppuavuksi myöskin lataa, että siinä ei oikeastaan muuta voi kuin pistää pallon maaliin. Tässä vielä tulee tuo Missi Mesun syöttö. Se torjutaan jatkotilanteessa tuo Alamyllymäen laukaus. Ja sen jälkeen Nathan Skyttä irtopallosta pistää pallon maaliin. Ja näin Ilves johtaa ottelua 1-0. Se tuli nopeasti. Se tilanne ja näin se siinä sitten siellä kolahtaa ja pallo yli sivurajan. Tomas käyttää siinä keskellä, persää pallon uudelleen. Otellaan jälleen Aspergrenia, joka ei palloon kiinni pääse. Skyttä. Skyttä Aspergren, hyvin nousee Skyttä jälleen sinne alueelle. Mitä tekee? Vetääkö siinä vasurilla palloa sisään? Kyllä tekee ja Ilves menee 2-0 johtoon. Nathan Skyttä tai jälleen maalin tekijänä. Se on Ilvekselle jo, voisi sanoa, aika lailla onnistunut vaihto. Mies tulee kentälle ja tekee jo toisen maalinsa. Nathan Skyttä 71. peliminuutti ja Ilves johtaa tätä ottelua jo 2-0. Tässä tuo tilanne vielä lähtee liikkeelle. Siinä Skyttä pistää Aspergrenille. Aspergren syöttää ja Skyttä tulee siitä. IFK-puolustus ei pääse väliin ja nostaa yli. Vastaan tulevan Oskari Forsmanin tuo pallon ja näin Ilves johtaa tätä peliä jo lukemilla 2-0. Forsman tulee vastaan, mutta ei pyysämässä tilanteessa vaihtoi sitten myöskin IFK Mariehamn. Ja kentälle tuli Dimitri Bilonov. Bilonov ja vaihtoon menee tässä tilanteessa Saku Ylätupa. IFK Mariehamnille siis toinen vaihto. Hamsa ja Vilono ovat tulleet kentälle ja tällä hetkellä siis lukemat Ilveksellä ovat. Näin soi pilli. Vapaapotku tulee, mutta Hilander nyrkkeilee tuon tilanteen väliä, millä vesille näin tulee vauhdikkaasti. Nyt sitten puolestaan Timoko Fofana lähtee laukomaankin, mutta kaukaa tuo laukaus menee oikealta ohi ja maalipotku. Tällä kertaa se menee todella pitkälle. Okoja yrittää päästä puskemaan, mutta ei pääse Pakkaliiden, tai pääsee palloon, mutta ei pääse kunnolla puskemaan. Pakkaliiden edelleen hakee puolen vaihtona sieltä eteenpäin. Makrillos kääntää maalille ja siellä on paikka, mutta ei mene. Ei mene sisään tämä ohjaus. Siinä Bilano pääsee yrittämään siitä maaliedustalta. Hyvinkin tuota ratkaisua tässä tulee tuo äskeinen tilanne. Järvenpää pääsee välittömästi sen jälkeen tuohon palloon kuitenkin edelleen. Pakkaliiden Ademi. Ademi laukoo, mutta metrin menee yli tuo veto.
Ei se mies kyllä niin paljon tilaa vaan siinä vaiheessa, kun se tuon vetopaikan itselleen hakee, mutta tällä kertaa Ademi vaan 90 minuuttia tulee täyteen. Enää on sitten se hetki, mitä on tässä tilanteessa pelissä lisäaikaa, ja se on 3 minuuttia. Kolme minuuttia lisäaikaa, se on se IFK Mariehamnin aika, ja 2 maalia täytyy se tehdä vähintään. Ja tässäkin tilanteessa Ademin ylösnousu katkeaa, ja näin tulee jälleen Ilves Fofana. Ademi yrittää juosta Fofanaa kiinni, juokseekin kylkeen. Fofana pääsee vielä vetämään, mutta tuo veto menee päin, suoraan päin Oskari Forsmania. Ari Kamse, joka 284 minuuttia on tällä kaudella yhteensä 8 ottelussa tätä ennen peliaikaa saanut. Ei siis mitenkään hirveitä määriä ole kentälle tämän kauden peleissä päässyt. Ja hänen antonsa menee aina sitten tuonne Hilanderille saakka, joka pistää pallon peliin. 3 minuuttia on täynnä, ja näin myöskin Joni Hyytiä päättää, että se riittää tämänpäiväisessä ottelussa, ja se tarkoittaa sitä, että tästä ottelusta täysi pistepotti matkaa tänään Tampereelle.